Oi! Mulla ei oo ongelmaa, mulla on kaavio sekä systeemi. Nuolia laatikoita, tää on melkein maisteritasoa. 3 hevosta ei riitä, ei tietenkään. Rakennan pyramidin, joka kaatuu jo ennen lähtöä. Ankkuri jäi pois. Troikka vaatii neroutta, kylmää päätä ja pientä uskoa siihen, ettei kohtalo vihaa. Ylhäällä 1, alla 3, sit 6 ja 12. Excel itkee, mut mun sydän tanssii mamboa. Kaikki sanoo, toi on liikaa, mut ei ne ymmärrä geometriaa eikä systeemiä. Troikka, troikka, pyramidi. Jos 1 osuu, mä oon melkein rikas, siis henkisesti. Ylhäällä huipulla 1 varma, alla 4 tai 8 valmiina totoon. Riippuu lompakon paksuudesta. Hei! Mambo, mambo, systeemi soi, kun järki lähti ja kaavio jäi. Jos ei osunut, niin ei se haittaa. Pyramidi oli kaunis ja se riittää. Hevonen nimeltä Varma Nakki juoksee just niin kuin aina väärään aikaan. Mun varma kaatuu, mun yllättäjä voittaa. Mut väärässä kerroksessa voi tätä iloa. Kaveri kysyy, paljon mene vastaan, vain voitot lasketaan. Troikka ei oo peli, se on elämäntapa. Ja tää pyramidi romahtaa aina tyylikkäästi, hitaasti ja kalliisti. Troikka, troikka, pyramidi. Matemaattinen taiketeos, taloudellinen itsemurha. Kiitos silti, 1 osui, 2 melkein ja loput upposi. Hei! Mambo, mambo, numeroita, niin monta riviä Excelostajakin hämmentyy. Jos ei voittoa, niin selitys, joka kestää kauemmin kuin itse ravit. Kuunnelkaa nyt, jos hevonen vaan voittaa ja hevonen